Ohi Juku on kännissä. Siellä laittaa omaa seksuaaliteettiä sinne taskun kautta ja päästään tässä pikkuhiljaa käyntiin tässä. Oi! Tässä on doksa. Jolla. Anna mun nyt tuvan. Turpa kiinni. Turpa kanaan. Anna mulle rooma kiinni. En anna. Älä ole noin kuulma. Anna mulle tupakka, niin annan sulle mikin. Anna mulle tupakka, niin annan sulle mikin. Anna sulle tupakka, niin minä annan sulle mikin. Meillä ole tommonen kurahoulu, niin minä olen tämmönen milliterse. Anna mulle tupakka, niin minä annan sulle mikin. Anna mulle tupakka, niin minä annan sulle mikin. Saatana! No niin, ei ruveta riemumaan tästä alkuillasta. Täällä on kumminkin niinku Herras vie! herrasmiehiä. Noin, minäkin olen herrasmiehiä. Noin, päästään tästä siinä toimintaan, että... Noin, aloitetaan joku biisi tästä. No se... Minä sanon, että... Tiedän, että taas sanotaan, että... Ei ne tule kuolemaan. Kuolemaan. Ei ne tule kuolemaan. Tulee mama. Joo! Eikö? Konttamaan. Mutta tulee konttamaan.